Mä pistän autoks päälle. Jatketaan leikkimistä kultaseni. Joo, bebe. Jonis 86 taistelee minun kanssani nyttään. Hei, älä nyt viitti, hei. Älä nyt viitti, hei. Vitun nuubi. Älä vittu puukotta, meillä on ollut muutama kuukauden jo toi herrasmies-sopimus. Niin joo, puukottaminen. Ei saa puukottaa selkää. Niin. Niut mahaa ja alat päähän. Vittu, mä näin sut, mut mulla meni siirrettiin jännästi. Täytyy. En mä edes tarvi keskittymistä oikeastaan. Keskityt puhumiseen. Niin, ei tarvi. No oikeastaan tässä menee ihan hyvin vaikka puhuis koko ajan paska jauhata. Jos on vasta kuostas molemmat ressaa, niin mä pistäis niinku tehdä siinä sellainen niinku pienissä kanssa. Nää sut! Täällä let's play. No niin, kiitos! Mä melkein tapoin. Miss vittu sä hävisit? Mene vittu sä hävisit, saatana. No siellä. No niin. Vitu homma. Mä näen sut vittu. Heti kun mä näen sut, mä tappaa sut, saatana. Joo, sellisää. No ei vittu, teet sä tossa Markuksella mun kaveri. Teet se Markus, aina kun siellä on hyvä olo. Juo kaljaa ja kaikkea, niin sit se aina nauraa näin. Tai sitten, oi, flashbangi vittu. Toinen vittu. Ui, ja sulle kans vittu. Huti. Loser, huti. Hehe. Emä isäs. Ai niinhän se. Mis vitus? Aha, kuolla. Voitais kattoo näitä, mitä niinku videot tulee niinku sen jälkeen kun kuolee. Mikä se olikaan? Killcammi. Killcammia voitais kattaa. Mä katon ainakin kun sä tapat mut. Ammuin seinän läpi sua, ai mut sä et vittu, mä en huomannut, että mulla on nauhoitus päällä. Mulla on nauhoitus päällä, mä en huomannut. Ui vittu mikä tuuri vittu, jumala, me et sä tappasut kun sä heitit flashbangin ja tuurilla vittu. Nyt mä pakko Katsega vittu. Vittu mikä nappa. Se oli ihan nätti. Nice kill vittu. Missä sä takaat näköjään ammos siellä? Ja oikealla puolella. Elikkä täällä näin näköjään. Vittu! Aha. Miten vittu? Ei näyttänyt edes killcammia. Aivan. Se ei näytä edes joka välissä. Ei näytä. Aivan. Ei. Mitäs teet vittu?